Onko totta, että soitto Al Goren toimistoon niin oli niin kuin käytännössä, käytännössä niin kuin ensimmäinen kylmä soittopuhelu ulkomaille, mitä, mitä sä teit? Koska mä ajattelen, että, että taatusti on niin kuin puntit tutissu, Joo. mutta se ei ole estänyt sun toimintaa. Niin, niin musta on hieno tarina, jos se on totta ja se on rohkeutta. Niin. Joo, kyllä se muistaakseni oli mun ensimmäinen englanninkielinen työpuhelu. Tota... No, Kerro nyt, tai sano vaikka englanniksi, kuinka sä niin kun aloitit sen. Hello. <hysy> ei, ei mitään hajua. <hysy> <hysy> tota... No jännittikö se Totta kai jännitti ihan pirusti, ja varmaan oli aikamoista tankeroa. Mä kirjoitin kyllä muistikirjaa, että miten, mitä nyt suunnilleen sitten mm. sanoisin, kun painoin vihreät luuriin, mutta siinäkin niin kuin, tota... Tietysti nämä erilaiset valmennukset ja kirjat, mitä oli lukenut mm. siitä, että kannattaa tehdä asioita, joita ei ihan uskaltaisi tehdä. Kannattaa mennä sen oman mukavuusalueen ulkopuolelle, niin sehän oli syy siihen, minkä takia mä halusin sitä vihreätä luuria painaa, että se puhelu lähti mm. maailmalle ja kappas kummaa. Siellä joku nainen vastasi siellä Algore mm. tota, sitten oli pakko sanoa jotain. Mm. Mm. <laughs> ja tota, siitä se sitten. Lähti sekin homma. Puolen vuoden neuvottelu rupea Joo. Joo, no se oli tietysti semmoista, se oli se yksi puhelu sinne ja sitten, sitten sähköposteja. Mm -hmm.